viimeinen etappireitki, eli merelle päästään tänään ja memmiin. No niin, Söderköpingissä ollaan ja 3 lukkoa olisi vielä jäljellä. En viit esten som springa. Tervetuloa Sailing Aventuran pariin. Tämä jakso sisältää 3. päivän Göta-kanava-retkemme, 14 sulkua ja 1 järvi. Tämä päivä kuljettaa meidät 15 mailia lähemmäs kotiin. No niin, Norsholmissa ollaan yö vietetty. Tällainen karavaanari-alue yhdistettynä tähän näin hommaa ja päärakennus tuolla takana. Aika hyvin tuuleksi tähän kun tultiin. Meinas taas vehkeet olla poikittain ja laiturissa ja kaikkea semmoista, mutta ehkä tästä oppii asioita hallitsemaan. 9 pitäisi matkan jatkua ja tänään ollaan sitten viimeinen etappireitki, eli merelle päästään tänään ja memmiin asti ainakin. Setti meidän pitäisi tyhjentää ja kaupassa pitäisi käydä ennen kuin päästään sitten merelle enemmän seikkailemaan, että katsotaan käydäänkö siinä sitten pienellä linja-autoajelulla vai mitenkään, että löydetään sopiva kauppa eikä haittaa vaikka muistikorttejakin pari kappaletta löytyisi, niin saadaan tallennustilaa. Vähän työlästä tuo tiedostojen siirto tonne pilvipalveluihin ja niin edespäin. Ei mitään, odottavalla kannalla meidän mukana. Olikohan nyt 4 venettä, 3 mites niitä nyt oli? 1 moottorivene ja 3 purjevenettä, joo. Ja todennäköisesti päästään omassa lukotuksessa eteenpäin, mikä antaa mielen rauhaa. Ei ainakaan tehdä hirveätä damakea muiden veneille. Ja se olisi muuten, oliko se nyt sitten 11 matkapäivä? Joo, 11 matkapäivä alkaa, kun lähdetään lähtölaskenta suorittamaan siitä, kun lähdettiin kotoonta tälle reissulle. Odotellaan ihan rauhassa. Ehkä meidän ei tarvii itseämme tunkea tonne noin. No niin, nyt päästiin irtoamaan. Ensimmäinen maantiesilta alitettu, toinen edessä, mitä ei tarvi nostaa, eli korkeutta riittää. Ja sitten varmaan pitäisi olla vielä 1 nostettava silta edessä ennen ensimmäistä sulkua tälle päivälle. No niin, ensimmäinen lukko tälle päivälle ja pientä säätöä, kun piti vaihtaa toiselle puolelle kiinni, mutta hyvin pärjättiin, vaikka veneitä oli eellä vaikka kuinka. Tässä nyt ollaan. No niin, ensimmäinen lukko tälle päivälle selätetty. Tässä ei niitä portaita nyt pitäisi enää loppumatkalla ollakaan, että tässä 2 lukon yhdistelmiä maksimissaan. Ja moottoriveneen ja 1 pienemmän purjeveneen kanssa mennään samaa matkaa. En viit esten som springa. Sellaista. Siinä tärkeimmät uutiset tällä hetkellä. Jos törmäät meihin ensimmäistä kertaa, olemme 4-henkinen perhe Keski-Suomesta. Veneilyhistoriamme pitää sisällään 6 kauden
purjehtimiset Päijänteellä ja Keitelejärvellä. Nyt olemme jälleen uuden edessä ja matkaamme uudella veneellämme kohti kotisatamaa Kokkolaa. Tulevaisuuden seikkailut ovat vielä hyvinkin avoinna, mutta tämä seikkailu on käytännössä vasta alussa. Olemme matkanneet uudella veneellämme noin 100 mailia lähemmäs kotia. Jos haluat osoittaa tukesi tuotannollemme, tilaa kanava. Se on ilmainen tapa. Jos emmit vielä, olemmeko tilauksen arvoinen, ei se haittaa. Kiitos katselusta. This one is very easy. Yes. You hold the note until we're down here. Eteenpäin varmaan. Maybe we should go a little bit Lite forward. längre fram kanske. Eteenpäin. That's okay. Siihen. Pää kiinni. Ukkeli perässä. Sitten tuut. Älä vielä enemmän. Päästä siihen vaan. Niin. No joo, katsotaan missä se... Onko tässä sellaista porrasta? Kun ei täällä ole keltaista merkkiä. Ei täällä ole keltaista merkkiä. Päästä sieltä löysää vaan. Niin. Hyvä, siinä on aika hyvä. No niin, on kyllä.
Päästä vaan irti. Irti vaan. Joo. Ei tarvi. Ja hoitaa. Onko tässä heti se? Ei tarvittu niin enää. Kiitos. Mitkä on äiti seuraava? Hei! Taksa mycket. Yes. Söderköpingissä ollaan ja 3 lukkoa olisi vielä jäljellä. Ei paha. Kello taitaa olla jotain 2 pintaa tai mitähän se mahtaa olla. Joka tapauksessa hyvässä aikataulussa. Nyt olemme jo aika lähellä merta. Viimeistä viedään, kohta ollaan merellä. Sulun yläpäässä keltaisen merkin yläpuolella on tämmöinen porras, jota kannattaa varoa. Tästä alkaa meidän merelliset seikkailut. Saapa nähdä, mitä kaikkea tapahtuu tulevaisuudessa.
Pienenä paljastuksena Kiljusen herrasväki ei petä. Tarkoitan tällä luonnollisesti sitä, että aina sattuu ja tapahtuu. Otetaan tohon pyöräytetään ympäri ja otetaan tohon perään. Jos ei tää vanhempi mies ota siihen. Tän ison punaiset peitteet sen eteen. No niin, Kiljusen herrastakin seikkailee taas. Jotta voitaisiin tästä nyt jatkaa matkaa silleen niin kuin suurin piirtein kepein sydämin, niin varmaan olisi ihan järkevää, että meillä olisi jääkaapissa vähintään riittävästi ruokaa. Mutta koska ei nyt sitten tajuttu, että olisi voinut tuossa välillä ehkä pysähtyä ennen viimeisiä sulkuja, niin kävellään sinne sitten tästä näin ruokaostoksille. Onneksi matkaahan ei joku 6 kilometriä, niin sehän käy laulaen ja tanssien. Onneksi jollain muullakin on sama matka. Ja Kiljusen herrasväet saavuttaa kaupan. Takaisin veneellä. Lähdettiin käymään kaupassa tästä näin Memin päätepysäkiltä. Ja Söderköpinghän on tuossa 6 kilometrin päässä. Olisi siinä voinut pysähtyä, kun lukkoja ajettiin, mutta ei tajuttu kysyä keltään, että voisiko se mahdollista, että pystyisikö ottaa yhden lukotuksen vielä sitten, tai huomenna ottaa lukotuksella meidän tulos sitten tuosta lukon yläpuolelta olevasta marinasta tähän näin sitten, mutta lähdettiin kävelemään 6 kilometriä kauppaa, se nyt ei ollut mikään ongelma. Ajateltiin, että tullaan ostoksien kanssa sitten taksilla takaisin, kun netistä parista kohtaa löytyy, että taksilla on kätevä tulla ja maksaa 25-30. No, ei mitään. Kauppaa päästiin ja kauppaostokset tehtiin ja taksikin sattui olemaan siinä kaupan ovella, kun mentiin sinne ja nappasin kuvan siitä taksin kylästä. Siinä oli numero ja sinne yritin soittaa ja numero ei käytössä. Ruotsiksi tietenkin. Ja yritin sitten suuntanumerolla kanssa soittaa sinne, sama juttu ei käytössä. No, ei onnistunut. Kävin sitten siitä apteekista kaupan puolelta kysymässä, kun siinä ei asiakkaita ollut, että voisiko he auttaa saada meille taksin. Ja hetki siinä sitten farmaseutin kanssa selviteltiin asiaa. Ja hän päätyi siihen tulokseen, että helpompi, kun hän soittaa omalla numerolla sitten taksin siihen näin. Ja no, taksihan saatiin. No, se tuli Norrköpingistä, eli 20 minuutin ajomatkan päästä ja 300 kurnua maksoi ylimääräistä. Se lysti. Eli onneksi olkoon Söderköpingin asukkaat, aina kun tilaatte taksin, niin aina tulee extra fee.
on tasapuolista hommaa. Ja ajattelin, että Suomesta on vaikea löytää tai saada taksia silloin tällöin, niin ei ole vaikeaa. No, auto tuli ja hypättiin kyytiin ja ajateltiin toki, että matkan hinta on sitten se 20-30 euroa sen 300 kruunun päälle, eli noin 50. Ihan ok, ei haittaa. No, totaalisummahan oli sitten 890 kurnua. Joo, halvaksi tuli. Olisi kannattanut kävellä takaisin 6 kilometriä ostoksen kanssa. No, Kiljusen herrasväki seikkailee jälleen. Nyt on toki makeista keksiä ja noita patonkeja me tykätään uunissa tehdä. Niistä saadaan tuoretta leipää milloin vaan ja leipiä muutenkin. Karkkeja unohtamatta tietenkään. Ja jääkaapin puolellakin nyt on sen verran tavaraa, että varmaan nyt pärjätään pari seuraavaa päivää ihan okosti ilman suurempia nurinkoita. Siinä oli 6. kotiinpaluupäivämme tapahtumat. Kiitos, että katselit. Seuraavassa jaksossa tutustumme Stekeborgin linnoitukseen.